FemtoLASIK-toimenpide on nykypäivän vaihtoehto silmälaseille ja piilolaseille. Laserleikkauksella voidaan korjata nopeasti ja turvallisesti kaikenlaisia taittovirheitä. Myös ikänäköä voidaan korjata. FemtoLASIK-toimenpiteessä näön korjaus tapahtuu kokonaan laserilla ilman mekaanisesti leikkaavaa terää. Nykyaikaisen laserteknologian ansiosta toimenpiteen tarkkuus ja turvallisuus ovat nousseet aivan uudelle tasolle. Jokainen asiakas on oma yksilönsä. Tämän vuoksi ennen jokaista leikkausta tehdään tarkat esitutkimukset. Esitutkimuksissa määritetään sarveiskalvon muoto ja silmän taittovoima. Silmälääkäri tai optikko tekee näön tutkimuksen. Lääkärin tarkastuksen yhteydessä tutkitaan myös silmän terveydentila. Esitutkimusten perusteella silmälääkäri valitsee parhaan mahdollisen laserointiohjelman ja suunnittelee koko hoidon yksilöllisten tarpeiden mukaisesti. Lääkäri käy läpi tutkimustulokset sekä toimenpiteen kulun henkilökohtaisesti potilaan kanssa. Toimenpidettä, niin sinä et voi itse tehdä, että kaikki on tuon hoitotiimin vastuulla sitten. FemtoLASIK-toimenpiteessä mukana oleva tiimi koostuu 3 ammattilaisesta: leikkaavasta lääkäristä, sairaanhoitajasta sekä teknikosta. Sairaanhoitaja ohjeistaa käytännön asioissa ja jälkihoidossa. Toimenpiteen aikana hän on tukenasi ja huolehtii hyvinvoinnistasi. Teknikko ohjelmoi laitteet lääkärin suunnitelmien mukaisesti ja vastaa laitteiden käytöstä toimenpiteen aikana. Ennen toimenpidettä silmät puudutetaan tipoilla ja silmin asetetaan luomenlevitin, jottei silmää voi edes vahingossa räpäyttää. Sarveiskalvon pintaan muodostetaan femtosekuntilaserilla ohut läppä, minkä jälkeen läpän alle tehdään taittovirheen korjaava laserointi. Muutamia sekunteja kestävän laseroinnin ajan järjestelmä seuraa jokaista silmän liikettä ja kohdistaa laserpulssin täsmälleen oikeaan kohtaan. Operaation tarkkuuden ja turvallisuuden takaavat viimeisintä tekniikkaa olevat laitteemme ja ammattitaitoinen henkilökunta. Leikkausprosessi kokonaisuudessaan kestää vain reilut 5 minuuttia silmää kohden. Noin 1,5 tuntia toimenpiteen jälkeen laserleikkauksen tulos varmistetaan ja pääset lähtemään kotiin. Yleensä näön tarkkuus ylittää jo tällöin selvästi ajokorttiin vaadittavan rajan. Meillä FemtoLASIKissa on yli 20 vuoden kokemus taittovirhekirurgiasta. Me huolehdimme näöstäsi. Tartu siis mahdollisuuteen elää ilman silmälaseja.